Jos valtavirran musiikki tai viihde eivät tyydytä, niitä voi tehdä ilokseen omin päin. Modernilla digitekniikalla periaatteessa kuka tahansa voi tehdä vaikka action-elokuvan omassa olohuoneessaan. Näin teki nuorten miesten joukko Tampereella. Tuo porukka sai talkoovoimin aikaan ensimmäisen suomalaisen koko illan skifi-elokuvan. Avaruussarjoja parodioiva Star Trek kestää vertailun moniin suuren rahan tuotoksiin. Jo yli 1,5 miljoonaa ihmistä on ladannut elokuvan ilmaiseksi internetistä. Tämä elokuva kertoo vallanhimosta, voisi sanoa. Se kertoo tämmöistä keisari Pirkistä, joka on tosiaan tulevaisuuden sankari. Se on tämmöinen tyypillinen antisankari hahmo, ja sitten tämä elokuva kertoo hänen nousustaan keisariksi ja valloitusretkestä toiseen ulottuvuuteen. Keisari Pirk on täällä! Tamperelaisen Samuli Torssosen naapureille saattaa tulla yllätyksenä, että heidän seinänsä takana on galaksien välisen avaruusaluksen komentosilta. Tässä on meidän komentosilta. Se oli tämmönen, meillä oli pari tämmöistä isompaa tässä seinässä kiinni, niin kuin noista tapeista tuolla näkyy. Torssonen on mies miljoonayleisön saavuttaneen kotimaisen skifi-elokuvan takana. Star Trek on harrastelijavoimin tehty koko illan humoristinen avaruusseikkailu, jossa parodioidaan televisiosarjoja Star Trek ja Babylon 5. Joo, simuttiset, meillä on aikoinen reikä runkos. Kaasutuppa joka tuutista. Se vielä menis, mutta tää kaffekettinkin prakaa. Tällä ei menetä toivorikkaan tässä millään tavalla. Hiukan retejä lupu jostain, niin kyllä tää reeras se saadaan. Mut 2 tuntia mä siihen tarvitsen. 2 minuuttia! Kai siinä on se seikkailuhenki ja semmonen hyvämielinen henki ollut se. Ja alun perin ehkä pieni realistisuus siinä. Nuorelle ihmiselle se Star Trek oli silleen niin kuin mukamassa realistinen. Vaikutti semmoiselta mielenkiintoiselta. Vastikään valmistuneen elokuvan ensimmäiset versiot tehtiin jo 10 vuotta sitten animaatiomuodossa. Mua ei kiristetä. Hyökkäät heti tai mä aktivoin kaukoitsetuhon. Ai et, näissä on semmoinenkin. Star Trekkiä kuvattiin 7 vuoden aikana lähes 0 budjetilla. Nykyteknologian avulla kaksion olohuoneesta saatiin avaruuslaiva CPP potkustartin komentosilta. Pitkän elokuvan tekeminen 0 budjetilla vaatii aikaa ennen kaikkea. Et monet asiat, mitä saa rahalla nopeasti, niin on tehtävissä niin kuin ajalla sitten vähemmällä porukalla. Ja totta kai se vaatii semmoisia niin kuin ihmisiä, jotka uskoo suhun, siihen sun ideaan. Ja lähtee niin kuin mukaan siihen. 5-henkinen tuotantoryhmä värväsi koko kaveriporukkaansa kameran eteen ja taakse. Mukaan saatiin myös ammattinäyttelijät Kari Väänänen ja Carolina Blackburn. 7 vuoteen venynyt kuvausprosessi aiheutti ryhmälle myös ongelmia. Ohjaajan usko elokuvan valmistumiseen joutui usein koetukselle. Vaikeinta oli aivan varmasti se 7 vuoden ajan se, että koko ajan pystyi pitämään semmoisen yleiskäsityksen siitä, että mitä tässä on. Ennen kaikkea, kun tämä on niin paljon pienissä paloissa kuvattu elokuva, että me ollaan bluescreenia vasten kuvattu hyvin pieniäkin osia, ihan siis niin kuin yksiä katseita, mitkä tulee. Ja sitten se, että siitä kokonaisuudesta leikataan kuitenkin kohtaus, missä on materiaalia, sanotaan, että vaikka 5 vuoden ajalta kuvattu, vaikka minuutin mittaisessa pätkässä eri hahmoja, eri ilmeitä, eri repliikkejä, niin se, että se saatiin toimimaan, niin se kokonaiskuvan pitäminen oli tosi vaikeaa. Tällä hetkellä mieleen jäävin palaute on se, että Star Warsin Anakin Skywalkerin näyttelijä Hayden Christensen oli katsonut elokuvan ja kehäisi tarinaa ja kehäisi erikoisteosteita. Elokuvan voi ladata ilmaiseksi internetistä ja se on levinnyt ympäri maailman. Tuotantoryhmälle tarjottiin myös kaupallista levitystä, mutta siitä he kieltäytyivät. Tämä elokuva on alusta lähtien ollut voittoa tavoittelematon tuotanto ja perustuu juuri siihen talkoon henkeen. Me haluttiin pitää tämä sellaisena ihan loppuun astikin, eli että se on niin kuin vapaasti levitettävissä. Me nähdään tämä elokuva enemmänkin sellaisena niin kuin taidon näytteenä ja kouluna etenkin niin kuin meille itsellemme. Me haluttiin, että joku näkeekin tämän elokuvan. Ja
Ja tässä 7 vuoden kuluttua, kun elokuva julkaistiin netissä, niin todettiin, että niin kuin se oli todellakin se tapa, millä tavalla tämä elokuva saadaan leviä, millä tavalla tämmöistä pienestä maasta kuin Suomi, missä puhutaan elokuva, missä puhutaan suomea, murretaan vahvasti Tampereen murretta ja siinä ulkolaisille katsojille siinä on tekstitykset ja se on kuitenkin tavalla tai toisella harrastelijaelokuva, niin millä se saadaan leviämään. Internet voisi avata uusia ovia myös rahoitukselle. Jos tosiaan elokuvan tuotannon pystyisi silleen niin kuin rahoittamaan tämmöisillä pienillä määrillä, että jokainen ihminen, mikä käy netissä ja katsoo meidän leffa ja vautsi, että toi on ihan kivan näköinen leffa ja lahjoitanpa sille vaikka 100 €. Ja sitten katsoo, että mitä 2 vuoden päästä on tullut, että jos näin saadaan tosi moni tekee, niin se ei tosiaan vaadi isoja määriä rahaa per naama, että meillä on semmoinen 1 000 000 budjetti. Nuoret miehet ovat suunnanneet katseensa jo seuraavaan projektiin. Ideaa he eivät vielä suostu paljastamaan, mutta Star Wreck-sarja saa odottaa. Torssonen toivoo esimerkkinsä innostavan myös muita. Voiko kuka tahansa nykyaikaisella teknologialla tehdä koko pitkän elokuvan omassa olohuoneessaan? Kyllä voi, ei siihen mitään esteitä ole, että alkuun pääsee hyvinkin vaatimattomilla tietokoneilla. Ei ne tarvitse olla sen ihmeellisempiä tietokoneita. Ja DV-kameran saa, niitähän saa jo 500 ihan peruskameroita. Mutta siinä on se, että kenellä on aikaa lopettaa työssäkäynti ja haalia kavereita käymään vähintään joka viikonloppu käyttää kaikki vapaa-aika tämmöiseen tuotantoon, niin siinä pitää olla kyllä pirun hyvä sitten idea sillä jutulla, että sä saat houkuteltua ihmisiä, että yksin tämmöistä hommaa ei kuitenkaan tehdä. Tuotantoa ei kuitenkaan tekijänoikeusongelmat rasita.